Kaksi minuuttia tätä toista neljännestä takana, kun jälleen Risto. Ja näin tyylittelee Jalen Jackson ja Mitchell Smith Ristoo toiseen päähän. Smith antaa siihen Jacksonille ja Jackson tarjoilee Smithille korin päälle. Tässä uusintana Jackson tarjoilee sinne Smithille riman päälle alioppia ja Mitchell Smith painaa palloa alaspäin. Smith. Kroff lähtee metriviivasta kolmoseen, se kuitenkin ohi. Gonsalves levypalloon, Gonsalvesin avauksen. Kuitenkin katkaisee Jalen Jackson ja Jalen Jackson tarjoilee toista.